Suomen kauas kärjestä ampumahiihdon MM-avauksessa. MM-kilpailut sekaviestin sijalla 20. Joukkue oli lähellä tulla jopa kierroksella ohitetuksi. Ankkuri Suvi Minkkinen ehti kuitenkin juuri ja juuri viimeiselle kierrokselle, samaan aikaan kun kisan voittanut Ranska tuli maaliin. Suomen viesti meni pilalle toisella osuudella, kun Otto Invenius joutui sakkolenkille. Ihan vire tuntui hyvälle tänään, en tiedä, se ärsyttää tietty pystystä ammua niitä sakkoja. Nyt on mennyt niin kauan hyvin noi ammunnat, että ehkä se joskus on pakko tulla se huonokin ammunta sinne sekaan. Olisi tietty kiva tässäkin onnistua, mutta joo, meni nyt näin. Kyllä mä oon luottavaisin mielin niitä henkilökohtaisia kohtaa.